Onko sulle käynyt niin, että sä oot aloittanut järjestelyprojektin ja sitten jossain kohtaa sä huomaat, että ei se etenekään, että prosessi sakkaa? Ja vaikka sä olisit lukenut KonMari-kirjat ja tietäisit, miten se prosessi etenee, niin siitä huolimatta siihen tulee joku jumi, jonka takia se homma ei vaan etene. Mun ajatus harhaili. Ei se haittaa, sitten jatketaan vaan. Nyt vaan rupeat tosta. Mä oon huomannut, että monta kertaa kun niitä tavaroita käy läpi, niin sieltä tulee esiin kaikennäköisiä uskomuksia siitä, että mulla pitäisi olla tämmöinen, tai se, että tämä on mulle tärkeää, tai mä oon saanut tämän jostain. Siinä voi olla syyllisyyttä, uskomuksia, tunteita, vaikka mitä. Ja useasti niitä tavaroita tulee sisään myös silleen, että joku tuo niitä vaikka lapsille lahjaksi tai niitä tulee vanhempien kotoa, omakotitalosta, jota pitäisi saada tyhjennettyä. Ja musta tuntuu, että mulla ei ole täysin myöskään niin kuin hallinnan tunnetta siihen, että minkä verran sitä kamaa tulee sisälle. Toisaalta mä oon kyllä itsekin myös osa ongelmaa, koska mun täytyy tunnustaa, että mulla on heikko kohta ja se heikko kohta on kirppikset. Musta on ihana kierrellä siellä ja tehdä kaikkea löytöjä ja ennen kaikkea musta on ihana ostella tavaroita sellaiselle mun fantasiaminälle ja sitten ne useasti ne vaikka käsilaukut tai korvikset tahtoo jäädä käyttämättä. Mä samaistun tuohon kyllä. Mä uskon, että me ei olla tämän ajatuksen kanssa yksin ja sen takia me rakennettiin tällainen kurssi, missä me puhutaan ihan sen perusjärjestelyn lisäksi myös siitä, että miten me saadaan se omat uskomukset ja omat toiminnanohjauksen bukit toimimaan meidän hyödyksemme. Ja useasti siellä näiden kaikkien pukien ja kompastuskivien takana on jotain sellaisia ajattelumalleja, sellaisia uskomuksia, arvoja, ehkä identiteettejä, josta me ei välttämättä arjessa olla kauhean tietoisia. Ja ne tulee yleensä esiin sit siinä kohdassa, kun meidän pitäisi ruveta vaikkapa heittämään sitä mummolta saatua lahjaa tai niitä 50 erilaista käsilaukkua pois. Ja näitä uskomuksia ja malleja meillä on tarkoitus tällä kurssilla tutkia. Meillä ei ole tarjota mitään valmista metodia, lopputulosta tai ajatusta siitä, että mikä olisi hyvä. Meillä ei ole yhtä tapaa hoitaa tätä hommaa. Ei ole väliä, teetkö vartinpätkissä vai räjäytätkö kerralla kaiken. Eikä ole tavoitteena se, että tehtäisiin joku tietynlainen skandinaavinen koti tai mitään muutakaan. Että kaikki se, mikä on sopivaa ja tarpeeksi, on sun määriteltävää ja sun mielipiteissä ja sun tavoitteiden tulee olla sulle sopivia ja sä päätät, mikä on sulle sopiva. Ja itse asiassa tätäkin me siellä kurssilla tutkitaan, että onko tämä oikeasti sellainen sinusta itsestä lähtevä tarve ja motivaatio, että sitä tavaraa pitää saada vähennettyä vai tuleeko se jostain ulkopuolelta niin, että on semmoinen annettu uskomus vaikkapa siitä, että kuinka monta paria farkkuja tai kuinka monet kengät ihmisellä saa olla. Meidän lähtökohta on se, että se sotku tai tavaramäärä ei haittaa, jos se ei sua itseäsi haittaa. Kyllä. Ja sitten meillä on sellainenkin uskomus tässä, että kun itse on tietoinen siitä, mikä mulle on sopiva, mitä mä tavoittelen, mikä on mulle arvokasta ja tärkeää ja merkityksellistä, ja kun se päämäärä on selvinnyt, niin silloin se itse tekeminen helpottuu ja sen jälkeen vasta valitaan se metodi, miten tehdään. Just näin. Ja parhaimmillaan tämän kurssin jälkeen niin, sulla on ehkä myös taitoja ja oivalluksia omasta itsestäsi, joita sä voit sitten ehkä soveltaa jossain muissakin tilanteissa. Se olisi luksusta bonusta. Kyllä. Tuu mukaan. Ja ainakin me luvataan se, että me ollaan tällaisia tosi hauskoja, rentoja tyyppejä, että jos et mitään muuta saa, niin ainakin luvataan, että meidän kanssa sulla tulee olemaan ihan hauskaa aikaa. 2 kivaa lauantaita. Helsingin aikuisopisto, tuu mukaan.